Kylkimyyrä. Nännäri. Mitä sä tykkäät? Kato oikein, älä. Kato tuohon kuva siinä mun hättyykänne. Mitä? Liikkuu. Mitä? Kato. Mitä? Mä näen vaan sun hattus. Niin se liikkuu. Jaa, aika tyhmä. Oh, hyi. Joo, niin tilatkaa mun kanavaa. Mä oon Tai Jede Pro eli Jerry. Jede. Aapi, tää Jerry! Niin, tilatkaa mun kanavaa nimeltänsä Jede Väli Pro. Väli? Siinä on väli, siinä on väli. Aa. Sitten kattokaa kuinka täältä paljastuu. Se on Jerry. En oo Jerry, katsokaa. Onks sitten joku Proista Pro? Joo, katsokaa. Mä oon Jede Pro! Terve ihmiset! Ja mä oon se Sami Pro. Hei, anna se tukka. Mä käyn taas mun pukuhuoneessa. Ei taas. Me ollaan siis niinku yritetty kuvata noin 7 kertaa, mutta aina jotakin on tapahtunut. Niinku joku on tullut häiritsemään, ton äiti on tullut häiritsemään, jotkut on tullut sanomaan, että kaikenlaista. Toi nyt on tuo pukuhuoneessa. Tai niinku me yritettiin kuvata. Jerry! Jede Pro! Niin. Haissa mulle koppasen vetä. Eikö tarvita olla Karjalaa? Kuka toi oli? Minä, Sami Pro! Sami Pro YKK. Tilatkaa mun kanavaa. Niin, jotka ei oo vielä tilannut. Mulla on vaan 3 tilaajaa. Mulla on 6 tilaajaa. Tilatkaa please mun kanava. Hei, mun! Mun. Hei, Jos, mä laitan sen vaan. pistooli. Mä latan vaan. No. Oho, mä vahingossa vaan. Ei. Moi Martturi. Ajattais mä lyön sua. Toi sattuu toi ääni, varokaa ihmiset itse. Toi oikeesti sattuu toi ääni, kuuntele vaikka. Meni jo tästä kuulo. Haluatko lisää? Mä hain ihan oikein kivääri. Ammut tästä niinku. Hait sen samaraismiakka, sitten pitäis mun päähän. Aivan kiva kaveri. Toi ei enää joo, mulle ei ees lentänyt kuuluu pilalle. Kello sattuuko tää? Ai! Ja mulla on myös tällaista ilmoitusasiaa. Ai näistä uusista peleistä, mitä saisit pelaa. Ei. Vaan tää, kun ensimmäisen videon sanoin, että se video, missä oli tämä jätkä myös, niin mä en voikaan pelaa Boss 1 ja Five Nights at Freddyä. Koska ne on itse tässä jutussa, millä mä kuvaan sitä. Tässä konsolissa. Tai tässä tabletissa. No se on kyllä aika harmillista. Mitäs jos sä kuvaisit sun äidin kännykällä ja sitten sä lähettäisit ne tälle tabletille? Joo, se on kyllä aika harmillista. Ja mä en pysty pelata Clash of Clansia. Tai Hungry Shark, koska ne ei ole mun kuvaus, millä mä kuvaan. Hei! Muuten mä kyllä kuvaisin niitä. Mäkin kuvasin Five Nights at Freddyä. Mä oon just päässyt 5 yöhön! Niin, mä haluaisin näyttää teille kaikkea. Ja Five Nights at Freddy's 2. 1 ja Five Nights at Freddy 3. on päässyt 3 yöhön. Niin, ja mä haluaisin näyttää myös teille, että mä pelasin GTAta. Mitä sä haluaisit näyttää? Eniten mitä mä pelasin vai? Mä alan tehdä sellaisia Crowtopiasta, sitten mä alan tehdä Clash of Clansista. Ehkä mä teen Com Inifistä. Ai, Welcome to Infinity. Varmaan. Niin niistä mä teen sitten. Ja Lego Hei, niin ihmiset, haluatteko että mä jää täältä vaan pelaamaan uudestakin? Kommatkaa tonne alas. Niin kommentoikaa. Ja me saadaan myös tehdä silleen, että me kuvataan tän kodissa. Halutaan ehkä kuvan Minecraftia. Niin jos te vaan haluatte. Niin. Laittakaa kommentoihin mitä te haluaisitte ensin kuvata. Niin. Ja laittakaa, menkää myös tilaamaan Jede Pro, kun tilaatte tän käyttäjän, niin menkää tilaamaan myös mun käyttäjä, Jede Pro. Siis Jede Väli Pro. Niin.
Mä en oo nyt tänään jaksanut sitten tehdä sinne, koska tänään oli ihan hirveä. Sulla on vaan 2 videota. Niin on, nyt tällä hetkellä. Mä ajattelin tehdä tän kanssa huomenna yhden random videon, eiks niin? Silloin kun koulut on loppu. Niin. Niin mulla on huomenna se loppu. 12. Mulla loppuu 8. Hei niin ihmiset, jos sä haluat joskus tulla katsomaan meitä, niin me asutaan täällä Mankkaa. Te voitte nähdä meitä Mankka on täällä. Taavin suolla. 11. Niin, 11. Jos te Mä haluatte asun nähdä. oliko se 3/3? Mä asun mun osoite Taavin suolasta. Ja mä oon tossa Taavin kylän koulussa. Mäkin Se on oon aika niinku, lähellä. se on niinku tuolla päin. Mä oon 3A, tää on 4. Mä oon 4B:llä. Okay. Ja mä oon niinku pitkä, mä oon melkein monen. Mua on sanottu, että mun pitäisi olla 5. Mä oon sanottu, että mun pitäisi olla 8. Mä olen, mitä? Ja mä oon niinku sukukona. Niin, mun kaveri, niinku, tai mun siskon oikeastaan, frendit. Niin kun mä olin 2, niin luulee, että mä oon 5-luokkalainen. Hehe. Mä olin, mitä? He, nyt kerros. Nyt tulee haaste. Sattuko? Ei. Okei, lisää. Nyt alkaa kyllä menee mulla kuulla. Ei mun mene. Niin ihmiset, laittakaa, menkää myös kommentoimaan Jedepron käyttäjälle niinku... Älkää unohtako mua. Kun mä teen sellaisen esittelyvideon tän kanssa, tehdäänkö Suomen sellainen esittelyvideo myös, mitä te haluaisitte, että mä kuvaisin? Joo, voidaan tehdä. Joo. Sitten mä laitan siihen, että kommentoikaa alas. Mut älkää sitten luulko, että mä ja tää pelattais Fifaa. Me ei aleta pelaamaan Fifaa. Niin. Tai sellaista, tietääkö te sellaista Simsia tai ei? Ei me mitään Simpsejä pelata. Kato, kun mä tykkään niin paljon futispeleistä. Mun mielestä ne on vähän surkeampia niinku kuin tää Minecraft. Ja. Tai haluatko sä joskus tulla pelaamaan meille jotakin peliä? Ai niinku mitä? En mä tiedä. Mä voin kuvata kyllä ehkä Clash of Clansia. Mä vaan otan mun isän kännykän. Ja mulla on mun vanha kännykäs on se Clash of Clans. Mikä teillä on sulla? Mulla on 4. Eli Tonhal, mulla on 7. Mulla on 4. Mä aloitin sen vähän aikaa sitten. Niin, tää jätkä on yrittänyt eikö se ollut eilen? Yritti kuvata tää Lego Batman 3. Eikö se ollut eilen? Joo. Ja se yritti eilen. Ja onko sulla jo kaikki tyypit siinä? Ei, mun pitää vaan ostaa ne. Mä en sitten tuu pelaamaan paljon Lego-pleikata, kun mä oon niinku... Mun isoveli tulee tuolla. Mistä? Tuolta. Laita pausselle. Ei kun ei mitään parasta. En mä näe sitä. Se on tuo, joka kävelee. Juu, nyt mä näen. Niin. Sitten ton isoveli kyllä. Kannattaa lähteä, me varmaan laitetaan pauselle vähäksi aikaa. Nyt mä laitan pauselle. No jatkuu taas. Mun isoveli meni juuri tosta. Joo. Ja se isoveli, niinku, että me ollaan frendejä vaan. Ei me mitään veljiä olla. Ei. I'm not you. Brother. Samat sanat. Niin. Niin, menkää ihmeesti tilaamaan munkin. Voin niinku... Ja mun kanava. Tiedättekö te, kun on tämän viikon siis ensi viikon torstai? Jos ne kattoo sitä eri päivänä. Niin, mutta sen viikon torstai kannattaa mennä silloin katsomaan, kun mä ajattelisin niinku eikö se ole 2014, 28. päivä? En mä tiedä. On, jos tänään on 24. päivä, niin 4 päivän päästä, niin se on 28. Menkää ihmeessä katsomaan 28. päivä. Ajattelisin pyytää mun äidin kuvaamaan, niinku, kun mulla on karaten nää vyökoe. Niin menkää ihmeessä katsomaan se. Ja kattokaa myös, kun mä ehkä saatan, kun mun isoveli, joka juuri tosta käveli, niin sen tietokoneen Five Nights at Freddy's, niin mä ajattelin ehkä sitä pelalla siinä, mutta se on kumminkin lepässyt sen pelin, että yrittäisin sitten lepästä taas sen. No, moro! Ja niin kuin moro! Ja me ollaan